tervetuloa teatterin vanhaan Jukoon ja esitykseen Don Juan. Luvassa on vimmaisia juonenkäänteitä ja tunteiden kuohua, kun Don Juan ja muut näytelmän henkilöt heittäytyvät rakkauden armoille. Asiat saavat oudon käänteen, kun kivinen patsas herää ja tulee kolkuttamaan Don Juanin porttia. Mitä itse tekisit, jos patsas soittaisi ovikelloasi? Uskoisitko silmiäsi? Laittaisitko oven tyynesti kiinni? Vai kutsuisitko kenties vieraan sisään? Jumala on luonut maailman ja meidän tehtäväksemme on jäänyt sen ihmettely. Minun nimeni on Janne Pellinen ja toivotan oikein mukavaa päivänjatkoa. Tervetuloa teatteriin.